I'm still standing.
So I'm wanting something special, something sacred in your eyes. For just one moment to be whole and naked at your side. Sometimes I think that you never understand me. Maybe this time is forever. Say it can be. Someone sacred in your life. For just one moment to be bold and naked at my side. Sometimes I think that you never understand me.
Isabella by your mirror. Tore uhku, lubis pole uhku. Gin tonic, kysta pere uhku. Jan Kulsi, linna peat huupi. Hetsu venta, panna mulle lukki. Missä mikka, hakka kihtä. Puin lähe peat, ja kruki saa vihma. Ja mä lihtsan, ääri veri vihje. Niin päällä täällä yle piirin alu. Mun on yläpää, veke saatan. Mun pöörä ympäri koira, las mä vaatan. Äkki skoorin, siis olen saatan. Rotsi kruisiä, kunks kaatan. Siis kavalleinen reas, ei ole jäätä, se on nyt päätä. Musta näkyy taitavaatte kaikki, mä olen jäätä. Mut hommi kuti, asia musta ei saa. Kusin pole lähetä, olen pole lähetä. Aga, siis sä ei kuulu siihen rääkkimään tänään. Ja kun tulikin, siis aina tiedä, kenes minä rää. Siis mä en itse väkä rääkkillä enää. Tätä joppa teidin taksu, niin vaan päälle sinäkään. Näkuu poni, ja siis rai läpi jöi. Cappuccino lennä päällä, tuusin peikki, minä rää. On minä rää, on painu ymmä. Then I stood tall and did it my way.
spending your evening here with us. This show was brought to you by the Showstoppers! Ladies and gentlemen, are you ready? Give it up for our amazing boys, Connor and Chris! And of course, the one and only, the shining bright like a diamond, please give it up for Cornelisa Kirsten! And now it's time to introduce our lovely female dancers, Yana, Abby, Maddie's birthday girl, Urmany, and Nastya! Thank you, girl! My name is Norman Salomon, and I thank you so very much for spending your evening with us tonight. I have only two questions left. Are you ready? Did you enjoy the show? If I wanted to.